loppuun. Ja sieltä Matikainen on tulossa. Sieltä tulee. 50 sekuntia aikaa. Ja kyllä sen pitää riittää mielestäni. 200 metriä suurin piirtein, vaikka siinä on loivaa nousua. Yleisö huutaa raivokkaasti ja Mario Matikainen lykkii viimeistä päivää. Ja Kari katselee kiikareilla, tuleeko sieltä kuinka pian perään sitten Vida Ventsille, joka lähti puoli minuuttia Matikaisen jälkeen. Vajaa puoli minuuttia aikaa. 120-30 metriä matkaa maaliin. Tiukaksi menee taistelu. Tihonova edelleen johdossa. 15.053 ja sitten 15 sekuntia juuri nyt aikaa ja viimeinen 50 metriä. Lyki Mario, vajaa 10 sekuntia aikaa, 20 metriä matkaa maaliin, äärettömän tiukka. Ja ehtii 1,3 sekunnilla ja Matikainen on näin kärjessä. Gold medalist Mario Matikainen of Finland. Medaille Mario Matikainen de la Finlande.